Hei, viime vuoden lopussa Corso TVlle tuli täyteen 100 tilaajaa ja tämän vuoden alussa me teemme 100 tilaajan spesiaalin. Nyt 100 tilaajan täyttymisestä on 9 kuukautta ja 4 päivää. Tämän videon ideana on se, että Corso TVhän tulee kohta 200 tilaajaa täyteen, enää muutama, niin sitten se on täynnä. Ja sitten tässä videossa suunnitellaan jo valmiiksi sitä 200 tilaajan spesiaalia. Eli te katsojat saatte taas ehdottaa, että mitä sinne voisi tapahtua, koska teitä vartenhan se spesiaali sitten tehdään. Voisiko se olla jotain perinteistä vai jotain ehkä täysin uutta? Ja miten se toteutetaan, niin kertokaa kaikki ehdotukset, mitä teillä on. Laittakaa niitä ehdotuksia sitten tämän videon kommentteihin tai Twitteriin, taikka sitten Instagramiin, sinne tulee kuva, jonka kommentteihin voitte laittaa ehdotuksia. Ja hashtag myöskin tästä koko aiheesta. Eli viime vuonna, tai siis tämän vuoden alussa, kun oli se Corso TV 100 tilaajaa, niin nyt on hashtag Corso TV 200 tilaajaa. Niin sillä voitte laittaa juttuja sitten. Siinä siis kaikki. Tällä kertaa tällainen ihan pikavideo, jossa ilmoitetaan, että tosiaan 200 tilaajaa tulee täyteen ja spesiaalia sitten aletaan suunnitella. Toivottavasti saadaan se mahdollisimman pian sitten tehtyä ja jatketaan taas sitten ensi viikolla uusilla videoilla. Hei hei! Lakaista!